Hei, mä oon Jose, motoristi Jumalan armosta. En osaa laulaa, en osaa räpätä, mutta haluan kertoa semmoisen tarinan, minun oman tarinani. Yli 50 vuotta sitten mä sain kohdata Jumalan nuorena 15-vuotiaana. Ja Jumala on johtanut, hän on ollut uskollinen. Hän on antanut monia asioita. Mä olin ihan tavallinen nuori. Synnitön. En ollut synnitön. Mä olin ihan tavallinen. Mutta sitten siellä Pyhännällä minun kotipaikallani alkoi seurakunnassa nuorten illat. Ja jostain syystä mä sinne menin sitten. Ja siellä sain kohdata Herran. Sitten Jumala on lähtenyt minua viemään eteenpäin. Hän antoi minulle ja johdatti vaimon, jonka kanssa on saatu sitten vaeltaa tässä 45 vuotta yhdessä. Ja siihen moottoripyöräilyyn. Parikymmentä vuotta sitten mä tuskailin elämäni kanssa ja uhosin jossakin vaiheessa Jumalalle, että jos et täytä mun tarpeita, niin mä menen ostaa moottoripyörän. No, hän ei vastannut mun rukouksiin, mutta moottoripyörän mä sain. Ja se oli se rukousvastaus. Olen saanut olla viemässä sanomaan kertomassa Jumalan hyvistä teoista. Minun omassa elämässäni todistuksena myöskin kertoa siitä Jumalan ihmeellisestä rakkaudesta ja armosta, jota hän haluaa kaikille antaa. Hän haluaa, että kaikki ihmiset tulevat hänen luokseen. Jumala on meidät luonut, mutta synti tuli väliin ja se erotti meidät Jumalasta. Mutta Jumala halusi ratkaista tämän asian. Hän lähetti Jeesuksen tänne, josta olemme tänä päivänä kuulleet. Hän lähetti hänet tänne kertomaan Jumalan tahdosta. Sen jälkeen hän kuoli syntien, ihmiskunnan syntien vuoksi. Ja nyt Jumala kutsuu meitä. Tule tänne. Jeesus on kaiken sovittanut. Hän ratkaisi syntikysymyksen. Ja tätä haluamme myöskin, tässä se löytyi kampanjassa, ihmiselle kertoa. On mahdollista löytää. Minä henkilökohtaisesti löysin yli 50 vuotta sitten. Tänä päivänä tuo sama viesti kulkee. On mahdollista löytää. Etsi ja löydä. Jumala rakastaa meitä. Hän haluaa meidät kaikki läheisyyteensä. Jumala haluaa meidät kaikki läheisyyteensä. Jeesuksen tähden se on mahdollista. Jumala siunatkoon teitä kaikkia.